No niin, terve taas kaikille. Niin kuin näette, täällä ollaan Peräjärven kylällä ja tuossa äsken tulin pelliin, niin ihmettelin mitä mä tällä kylällä teen, mutta varmaankin tällä ihan aiheesta on jäänyt tänne. Oho, Jani lähti tonne bussin keulaan, nekin on jää matkustajaksi, salamatkustaja. Ja nyt jää tuo kesämies alle. Tänne asti kulunut äänet, kun saatana vaan päästi suustaan. Pitäis pestä saippualla tuo ukon suu tuolta, mutta joo. En tiedä miksi ollaan kylällä, mutta ei se haittaa. No morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Tervepä tei, nyt pitäis saa äkkiä juomista. Minä kuulen jannoa muuten tänne ja vähän tuo ihokin aika tahme olen, kun täällä on niin likainen ilma täällä, niin hiki haisee ja paskat laulaa täällä, joo. En ota kyllä kalliaa, joo. Kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostaa. No niin, siinä on viimeiset ostokset. Pidä hyvän asia. Kiitos Teima. Tässä on nyt ollut niinku muutaman päivän tuolla jossain muilla mailla. Niin, jossa tuolla mökillä olin. En tiedä missä se on, mutta ei ole videoa tullut sen takia. Ja kuulitte, ei niinku, ootte varmaan huomannut, että ei oo video tullu varmaan 4 päivään, niin ei oo mitään tiettyä syytä vaan, eikä oo mitään sattunut. Ihan vaan ollut sen verran kiirettä ja sitten kun ollut aikaa, niin ei oo jaksanut tehdä, niin eikä oo aina sitä intokana ottaa, niin välillä on tämmösiä pitempiäkin välipäiviä, tai niinku tämmösiä pitempiä taukoja. Ennenkö tämä viikko nyt muutenkin voi olla aika hiljastaa videoiden suhteen, mutta eipä se ketään haittaa. Sitten kun taas tulee videota enemmän, niin porukka on taas niinku uudessa tikissä. Nimittäin kun vähän tulee tauko, niin sitä ottaa enemmän sitä jakso, niin ja tälleen. Mutta niinku nyt tänne sitten ei tapaa kyllä mitään sen erikoisempaa niinku pelissä, vaan nyt lähdetään kotiin täältä kylältä ja sittenhän semmonen homma, että ruvetaan tuon auton laittoon. Laitetaan satsumaan se moottori varmaan tänään paikkoille. Tai sitten jos ei sitä laiteta, niin laitetaan kaikki ovet sun muut kiinni ja tämmöstä ihan peruselämää. Ajattelin vaan niinku nauhoittaa nyt, että tulleis joku video tällä viikolla. Ja tälle ilmoitettiin, että kaikki on ihan ok, ei mitään hätää. Vielä niinku videota tulee kyllä. Ja uusia pelejäkin kyllä tulee kun heinäkuun, niin pikkuhiljaa rupee tässä tapahtumaan. Onkohan täällä tänään poliisit kyttäämässä? Katsotaanpa. Eihän ne oo täällä, joo. Oi, sori. Sinne lähti, joo. Mitäs tuli meidän kaistalle? Nyt tulee seuraava, mutta nyt tuon päältä ei passa ajaa, koska tämä taas muuten menee tähän, että mä ajan kaikki autoja yli täällä. Joo, hiljasta on kyllä muuten kylällä. Ja ei oo kyllä sitä päivitystäkään tullu, niinku ootte varmaan huomannut itekkiin. Mutta niinku antaa nyt niinku pelintekijän tehdä ihan rauhassa vaan sen homman kerralla kuntoon, niin sitten voidaan nauttia. Vaikka tämä nyt oottaminen onkin tämmöstä pitkävetteistä ja tässä saa uusia niinku juttuja peliin, niin varsinkin minulle se on tärkeää, koska minä teen näistä videota, niin ymmärrätte varmaan, niin mikä tuolla on? Näinkö minä harhoja, vaan onko täällä joku talo täällä? Ei täällä mitään on, voi. Ihan niin kuin mä olisin tässä nähnyt semmosen pensasaijan. Mutta en täällä ole niinku yhtään mitään, no niin. Semmonen. Varmaan niinku jotenkin luuli, että se modi on mulla päällä, se talomodi. Mutta hän se kuuluu olla päällä. Joo. Ja nyt, oho, se Jani vettää hirmu vauhtia sieltä. Elää nyt menee kylelleen, joo. Se matka päättyi siihen sitten. Kääntypä muuten helposti ympäri. Joo, nyt tässä on niinku aikaa ennen kuin se Teimon poika saapuu ja tappaa meidät, niin
aikaa tämä rakkille kääntää tästä ympäri. Noin, melkein kääntyi jo. On niinku tämänkin taas työmaa, kun ei pysy edes tuo auto pystyssä. No nyt se kääntyy itsestä ja tehdäänkö itsemurha nytte? Ei tehdä, koska meidän pitää saada tuo paskarekka tonne kotiin ja se on meidän tärkeä työkalu, niin... Ja nyt ei olekaan motia ajia tällä pelissä kotiin, niin ajetaan silti. Jos vaikka tässä matkalla nyt vähän herräisi tähän tullut niinku todellisuuteen. Nyt nimittäin väsyttää aika paljon, en ole monen yhden kerennyt nukkua hirveesti. Tai olisin kerennyt, mutta... Tullut aina myöhempään valvottaa, sitten ollut herätys, niin... Vähän vähillä unilla, mutta eipä se haittaa. Kyllä se tästä... Siellä on tyhjän näköistä, joo. Ei mulla nyt tähän kohtaan muuta oo nähän. Tuolla kotiin pihalla, ketä auton kassaus kiinnostaa, niin jääkee kaatomaan. Ketä nyt ei se kiinnosta, niin... Ja haluatte välttämättä videosta poistua, niin... Muistakkeen se, että... Videot jatkuu kyllä. Ja uusia pelejä tulee kyllä. Ihan tässä lähiaikoina, eli huolehtiko siitä. Ja vanhojakin tulee varmaan... Vielä niinku välillä. No miksi tämä kääntyilee tälle? Nyt kuoli. En kuollut. Ei ollut kyllä vöitä kiinni, mutta joo, nähdään kohta kotipihalla. No niin, täällä hommat jatkuu ja... Tuossa meni nukkumaan, mutta jaa, joku soittaa meille. No ei nyt. Eläkä huuva siihen puhelimeen. No niin, hei. Eli Jokke päätti taas niinku herättää meijät. Joo, ja tuossa sattui semmonen homma, että siihen kohtaan, mihin lopetin sen äskeisen nauhoituksen, niin jäi rekka kiinni siihen ja siinä pari minuuttia yritin käännellä ja väännellä, mutta ei se lähtenyt, niin sitten päätin, että teleporttaan tänne kotiin, niin nyt ollaan täällä rekkausella keskellä mehtään, niin ei voi nyt mitään. Oli niinku tarkoitus ajaa kyllä kotiin, mutta se jäi sinne nytkin kuusikkoon kiinni, ei voi mitään, mutta nytten. Ennen kuin ruvetaan autoa kassaamaan, niin tehdään semmonen homma, että jos nyt tämä modi toimii, niin lennetään tällä kylälle ja viedään Jokke kotia, niin saan sitä tarinaa eteenpäin, niin kuin tiedätte se salkkujuttu, niin nyt vaan mennään tälleen tänne ja samalla niin kuin näytän teille, että kuka haluaa salkun ja ketä ei kiinnosta tämä ajaminen, niin ladatkee se Seatboxi, se huijauslaatikko suomennettuna, sitä pystyy sen fatikuen laittamaan täyteen, niin sitten kun se on täynnä, aina menee nukkumaan, tekee sitä uudestaan, niin kun Jokke soittaa, sitten vaan lentää kylälle ja niin kuin näin lentää tänne, menee tuohon, sitten ottaa modin pois, menee auton kyytiin, Jokke tulee meidän kyytiin sitten ja niin kuin näin. Driving mode päällä, no onko se liian kaukana? No vähän se oli liian kaukana, no. Tää vielä nostaa teille, niin uskotte. No niin, ehkä se nytten riittää ja modi pois. Muistakkeen se, no niin nytte. No moro, mitä aukko? No tulihan minä, kyllä. No onko uutta tarinaa? Niin kun nähdään, mistä se jatkuu. No niin, nyt Vaasaan muuttaa, joo. Joku päivä ottaa ja lähtee, mutta Vaasa. Hankkii uuden ukoon ja elämään. No niin justiinsa. Mikäpäs siinä? Tää tulee kuulemaan kuin rataruottalaisen elättämään itseänsä. Joo, 30 vuotta ollut naimisissa. Siistejä raittisa. Siistiä raitis. 30 vuotta on naimisissa oltu ja... Joo, mä tässä luvin äsken ja hahaha. No niin, en minä tiedä. Se varmaan tuo maha ruppei niinku... Käymään se ex-eukkos silmi, niin se päätti lähteä menemään, tai sitten tuo ryyppääminen ei niinku sovi sille. Vaikka se on sitä 30 vuotta kahtonut, niin kyllä se jossain kun aina tulee se stoppi, niin no lähetään viemään Jokke. Ketä kiinnostaa auton kassaaminen? Nyt niinku, ne ketkä lähti videosta tuossa aikaisemmin pois, kun sanoi, että auton kassaamista on, niin toivon mukaan ne on skipannut videoja vähän eteenpäin, niinku silleen kelannut
kahtunut vaan pikkupätkiä, niin ne tajuu, että mä oon täällä ajamassa nytte. Ja joo, voisin editoida jotain juttua sinne, mutta ei nyt, ei huvita semmoista. Minä en niinku mikään mestari editoija oo, ja muutenkin niin mä videot on niinku tämmösiä raakapätkiä yleensä ollut, niin pysytään sillä linjalla. Mutta no niin, Jokke. Lähetään täältä päin. Nyt on kyllä aika pimmeitä, että... Mutta kyllä toi näette jotain, minä tiedän sen. Tuo valokenttä on kuitenkin aika niinku kirkas. Tuolle ei näe sitten yhtään mitään. On täällä täysin musta tuolla. Musta keli. No niin, pidähän Jokke kiinni nytte. Tää nimittäin painettaa hirve yli, jos tätä hirvi tulee, niin minä tapaan sen nytte. Ja taas se tuonne takakonttiin. Täällä nyt ei varmaan kyllä täällä niinku puolella mappia hirveesti hirviä oo, että se spawni on yleensä tuolla toisella puolella. Mutta niinku... Enhän sitä ikinä tiedä, on tälläkin vaan joku paikka. Tuli kivi, ei ollut hirvi ainakaan. Eikö, ja oli väärä vaihekki, pystyi nelosen laittamaan. Mikä siinä tulee tommonen viiva? Eikö tuon tuo... Tuo on tuo ikkuna, joo. Ja tuolla on sitten se joo. Vanha paikka. Täällä on niin pimeätä, että pitää itse niin maanmerkistä kahtoa, missä mennään täällä. Niin ei haeta sitten ohi sitä risteyksestä. Tuo on pellon reuna, joo, se kiiltää. Tuolla on joku semmonen lato tai parikin kappaletta näyttäisi oleva. No niin, pien vaan Jokke kiinni. Kohta ollaan perillä. Ja siitä sitten saadaan parisattaa markkaa varmaan rahaa ja... Vielä varmaan semmonen pari keikkaa tälleen haetaan, niin sitten saadaan se salkun paljastus. Ja voidaan lähteä sitä hunttimaan ilman karttaa. Vaikka tehdään semmonen aarte esitä video, hehe. Etiitään Peräjärveltä aaretta, onko se tässä jo, eikö se on... Joo, se on tuossa, näkyy tuo pysäki ja tuo joku merkki, mikä lie. Se on varmaan tuo nopeusajatus. Joo. Sitten vaan tänne, elää mene katolle nytte. Pysy. Hetkinen, miten minä kuolin nui helposti? Eiks mulla ollut vyötkin vielä kiinni? No niin, tämä niinku nyt meni niinku tosi mielenkiintoiseksi tämä homma. Vai että semmonen keikka, joo. No ei mitään, siirrytään auton kassaamiseen tästä ja... Mutta olipa kyllä herkässä, kun nyt oli henki meillä oikeesti. Miten se tuohon kuoli? En ymmärrä. Niinku välillä tämä ukko kuoli ihan niinku pikku hippahdusten välillä niinku ei millään henki lähde, vaikka kuinka potkii. Jääs täälläpä mahti. Mikä tuo ääni oli? Ahas, varmaan kuvittelin taas jotain, mutta nyt on semmonen tilanne, että tällainen... Pialle ei oikeastaan meillä yhtä autoa, mutta eipä se haittaa. Aina niinku saapi... Teleportata tuossa hiasin tänne takaisin. Oli vaan tämmönen kusinen kuolemaan, niin... Niinku itelleni suosin, että mä teleporttaan sen takaisin tänne. Mutta paskarikka saapi olla tien vaarassa, se pitää ite noutaa sieltä. Koska niinku ite jätin sen sinne. Missähän meidän mopokin sitten on. En kyllä tiiä. Mutta siinä on tuo ja... Mulla on tää mopokin tuo, niin on pari kulkupeliä meillä. No niin, ja nytten... Voitte sitten valittaa kommentteja, että miksi käytän modeja ja plää, ei haittaa. No niin, nytten sitten... Lähetään jakson loppuun rakentamaan tätä paskalajia eteenpäin. Hyvä, vaikka ne takavalot tuonne kiinni. Ne on helppo laittaa, kun näihin ei tarvi mitään ruuvailla, niin ne vaan tökätään tuonne paikoille ja... Se on siinä. Ja niinku ei tää nyt oikeastaan niinku mikään kiire oo, vaikka aikaisemmin oli, koska... Oli vaan semmonen oma keksimä juttu, että pitää saa auto valmis ennen päivitystä ja sitten... Saadaan niinku testattua, mutta ei oo niin tärkeetä, mut... Ihan niinku jeesas on se on saada kyllä kuntoon ennen sitä. Ja joku luottopeli sitten, minkä kanssa tulla
tievarissa noitua, kun se ei toimi. Joo. Tämä näyttää nyt siltä, että tänne saadaan moottori nostettua paikoilleen. Se on kyllä semmonen homma, että en kyllä sitä tänään laita, vaan nyt lyy vaan tänään ovet paikoilleen vielä tähän ainakin. Koska se niinku moottorin laitto on välillä aika ärsyttävää. Tuo niinku sen pitää tuon nostimen kanssa laittaa, tai sitten tuonne alle kaljakoppa ja se sillä tavalla myös toimii. Joo. Ovia on 10 milliä. Ja se oli. Ja sitten joku haluaa tietää, milloin tulee video ensi kerran ja välttämättä niinku on pakko tietää, niin se voi olla huomenna. Tai sitten perjantai, lauantai sillä välillä. Niinku luppaan tehdä kyllä. Miksi mä tänne menin? Onko se kiinni nyt kokonaan? Mä en tätäkään muista, laitanko mä tämä. No laitohan, mä olin hakemaan ovvei tältä, joo. Kun höpöyttä, niin ei tiedä itse niinku mitä tällä tekee. Vaan se tulee suoraan niinku päästä kaikki nämä liikkeet. Luonnostaan, no niin, siihen vaan ovia. Tästä mä aatokin maalata jollain värillä vaikka. Mikähän ois, eihän mulla tällä maalia, kun se saatana Teimo on niinku jämannut kaikki se kauppa, joo, unohtakee tuo. Ja sitten radiaattori vielä kiinni. Vaikka senkin pitää niinku se olisi järkevin laittaa vasta moottorin jälkeen. Eipä se haittaa nytte. Ja se kone sinne mahtuu. Nui. Ja se tuli sitten jollain avaimella myös kiinnittune. Ja nyt sitten varmaan tässä on vaikea homma keksiä jaksolle taas niinku nimi. Mulla on ollut tosi vaikeita viime aikoina niinku otsikko keksiä jaksolle, en tiedä minkä takia, mutta mä oon saattanut mennä monta tuntia, että mä mietin, että mikähän se voisi olla ja vaikka niinku siihenkin voisi laittaa ihan mitä tahansa melkein. No niin, ja se nykypäivänä on, että otsikko ei niinku täsmää yleensä videoon millään tavalla, eikä se pikkokuvaa. Kaikki on niinku ihan ristiriidassa toisiinsa, mutta joo. Eikö laita mä nyt taaskaan tämän kiinni? Nyt meillä on oikeasti ihan sekaisin olla, sori. Joo, laitto 4. Elikkääs. Fenderitkin vois kyllä tökätä, mutta... Moottorilaitto on sen verran raju homma, että... Minä voisin jättää sen viimeiseksi. Ei, elää karkkaa nyt, niin nyt meni liian pitkälle. Siinä vaan niin vähän tässä oikotta autoa. No niin, nyt se on. Se on hyvää siinä ja... Kiitän kyllä kaikkia nytten. Ja näin, hommat jatkuu kyllä. Niin kuin on sanottu monta kertaa, niin hommat jatkuu kyllä, ne ei lopu. Ja jos jostain syystä loppuu joskus, niin kyllä mä ilmoitan siitä asiasta, turha sitä huolehtia, että se vaan niin kuin loppuu sanomatta mitään. Eli kiitos kaikille. Mietittää uusia videoita sun muita ja palataan sitten tossa vahvempana kuin koskaan joskus takaisin. Niinku nyt tämmöstä selittelyä tähän vaan. Eli videota tulee joskus. Se on morjens. Ai, että kun on...